Huomenta. Kaunis aamu tänään, joten lähdetään pikkukävelylle. Meillä on tänään tää kameran kanssa on vähän tämmöstä. Meillä on lämpötila nyt enää 10 astetta pakkasta. Oikein mukavaa. Joo. Siinä on pupustin vetänyt aamusti, katteli kun pieni pupu meni 3 miljoonaa. Kasvihuone ei ihan vielä tuot hedelmää. Ehkä jo ensi viikolla tai jotain siihen suuntaan. Muista aina liikenteessä, et auto sieltä. Oho, eikä tuu tuolta. Näylittää. Suuntana Kerhotie. Jokunen vuosi sitten tähän Kerhotie alkuun, Kerhotie 2, rakenneltiin tämmönen dementia-koti ja siellä on näköjään jonkun matka taas päättynyt, kun lippu on puoltongossa. Sisälle en ole käynyt mukku silloin, kun sitä rakennettiin, mutta se varmaan ihan hieno paikka. Ja tienviittaa ei oo, eikä tää oikeastaan enää mikään tiekään oo. Mutta tästä lähtee Sorakuopan tie. Sikäli hauskaa, että niin kauan kun mäkin tässä olin asunut, niin hyvin vähän tästä tuli kuljettua ennen kuin meillä ilmestyi pieni koira Minni nimeltään. Ja Minni opetti mun kävelee tästä. Päivittäin kuljettiin. Ei kuljet enää, kun ei oo Minni. Aikanaan täällä on ollut paljonkin asutusta. Silloin kun tää tosiaan oli vielä tie. Täällä on kulkenut jopa pikkuinen rautatie, semmonen kuuppavaunujen varten tehty. Täällä on tämmösiä vanhoja kellareitakin vielä, mitä nyt lähinnä fiksut ja älykkäät ihmiset on näköjään käyttänyt kaatopaikkana. Siellä on vielä vanha omenapuu. Ja tämmönen aukio kertoo kyllä siitä, että tässäkin on talo ollut. Mä tein joskus video tästä Sorakuopotiestäkin. Ja sehän löytyy tuolta mun video-osioistani. Ja niin kuin sanottu, niin kellareitahan meillä täällä on. Siinä on esimerkiksi 1 kappale. Ja tänä päivänäkin nämä kellarit kiinnostaa ihmiset, mutta sen verran jalanjälkiä kulkee tän toiseen kellariin. Sisällä ei ole roskaa ja paskaa. Itse Sorakuoppa löytyy tuosta vasemmalta. Se on laajentunut aika tavalla viimeisten vuosien aikana. Mutta tästä Sorakuopasta on kaivettu se sora, mistä esimerkiksi on tehty pihlava kuitulevytehdas. Se viimeinen myrsky vähän teki tännekin omat rajoituksensa kulkuun, mutta nyt on joku näköjään käynyt jo ja siivonnut tämä reitti. Katukyltti, missä oikein lukee Sorakuopan tie. Ja tästä lähtee sitten Halssinnikan tie, jota pitkin me lähdetään Halssiin. Ja jos kaupassa pitäisi käydä, niin siinä Saarisen kaupan porraskivi ilmeisesti.
Tässä. Ja siinä olisi Saarisen kaupan kellari. Katsotaan päästäänkö me helposti sinne. Helposti on tietysti vähän suhteellinen termi. Ainakin tämmöisiä kömpelöitä ajaa. Väkivalta muuttaa aina. Oho. Siihen on tullut vähän ja tosiaan on kellari. Halssinnokantia ja Hennalan kuja ja lähdetään nyt Hennalan kujaa eteenpäin. Halssi on sekä talvella että kesällä mahdottoman kaunis alue. Oikein tiedä, kai nää on sekä vuokra- että omistusasuntoja, mitä täällä on. Siellä näkyy mun vanha työmaani piilava saha. Ja tää pitkä juttu mun varjoni suunnassa. Tämä on nimeltään ripapuomi. Se on aikanaan tehty särmärimoista. Niillä ei ollut mitään muut käyttöä. Nyt ne jauhetaan ja ne menee polttoon. Ja nyt me siirrytään joelle, joen jäälle. Tuolla Reposaaressa 50 senttiä jäätä, joten mä uskon, että tämä kantaa myös minun. Mennään tuon ripapuomiin kurkkaamaan, mitä siellä on. Tää vesialue ylettyy aikanaan tuon sahan rakenteisiin asti. Tästä nimittäin uitettiin tukit sahalle. No mä jo ihmettelenkin, mutta ohataan sentään joku autollakin ajanut. Vai onks tuo joku mönkiä jäljellä? Kyllä nää varmaan mönkiä jäljellä. Sen verran kapea ja raideväli. Ja sitten me ollaan ripapuomilla täällä alkupäässä. Eli sahan puoleisessa päässä. Täällä on leppää ja aahteraa ainakin. Tää on tämmösiä vanhoja paalusysteemeitä. Näihin on kai kiinnitetty tai vinksattu proomui. Täältä nimittäin vietiin joskus kauan sitten puutavaraa proomuilla Reposaareen, jos oikein muistan. Joo, tää vedettiin umpeen tää väli jossain kohtaa. Ihan kokonaan. Ja siitä vähän huolestuttiin, että se tappaa tuolta
vedenkulu. Näyttää siitä vesi virtaava tällä talvellakin. Tuohon ei paremmin kävellä. Siellä näkyy sahakuivaamot ja trukki työssään. Täällä on näitä kiinnitysjuttuja. Ilmeisesti koko tää ripapuomi mitalta. Mä poistun nyt takaisin tonne jäällä, siellä helpompi vammaisen kulkea. Joo. Ihan loppuun asti tää ripapuomi, se ei oo niitä kiinnikepaalui. Mut paalu on jatkettu, tai paaluuko puomi on jatkettu. Ja se varmaan johtui siitä, että se piti tukittaa lahdes hyvin. Leppä pukkaa käpyy lujasti alkaa ja kukki. Siitä pölyä ei tuu vielä. Ja tässä on ripapuomissa tämmönen reikä. Niin kuin sanottu, niin aikanaan näitä puutavaroita ja muutakin. Tuossa oli myös konepaja. Niin niitä kuljeteltiin tämmöisiä proomuilla. Tämmöisillä. No, tämmöisillä. Tässä on näitä proomuja luurankoja. Eli olisiko niin, että tämä ripapuomi jatke koostuu näistä. Koostuu näistä proomun räppeistä. Tuossa edespäin onkin aika selkeät jo. Tästä erottuu aika hyvinkin, että tämä on proomu. Ja jossain tuolla jään ja veden alla, niin täällä on varmaan kaikki laudat vielä jäljellä. Se on lahonnut vaan tästä pintapuolelta. Edessä näkyy seuraava proomu. Ja siitä tuohon vasemmalla, niin siinä on kolmas. Joo, ne vaan upotettiin tai uppos. Mikä mahtaa sitten olla se oikea termi. On vielä ihmisiä, ketkä on käynyt leikkimässä näissä proomuissa. Pojat vissiin polttakin näistä joku se. Siinä on lisää osia näistä. Kohtalaiset naulat tullut aikanaan. Vaan toi niinku kölipuu tai se alinpuu. Ja tää jatkuu tämä proomujen hautausmaa. Vihlava Porin Kronstad. Elikkä nää saaret, kun täällä on, niin nää taitaa olla pitkälti näitä proomuja. Ne on vaan täyttynyt pikkuhiljaa kaikella kasvillisuudella ja mennään umpeen.
vanhaa aikaa osattiin rakentaa kauniisti. Tää on vielä tämmönen yksikerroksinen, mutta sit toi on ehkä yksi hienoimpia seuraava edessä. Tätä taloa tarkoitan, tää on kyllä jotakin komea. Ja tietysti seuraavakin. Ja näitä ulkorakennuksia, näissä on kaikki ylävintti-ikkunat ja kaikki hienoudet. Jos on ihan väärässä on, tuo kannas ulote tossa, niin siinä tai näillä main oli aikanaan Halssin sauna. Vanha sauna. Uusi sauna on tuossa edessä. Siinä on muuten jollain melko komea semmonen avopahti. Isoko mitä? Sitä ei tiedä onko käyttökuntoinen vielä. Yksityisalue, privat area. No ehkä tästä kumminkin ohitte saa kävellä. Tämä on tosiaan halssilaista sauna. Ja sitten tulee Halssin veneranta. Tänne ei millään isolla paatilla ilmeisesti kannata enää tulla. Tää on aika matala. Ja. Siellä oli se yksi paatti. Ja tästä lähtee sitten luontopolku Halssin ja Mettämoen rannan välillä. Puhutaan silti Enäjärven rannastakin
Kunnarannaksi, joka on kutsuttu maailman tappiin, koska se on nimi, mikä tulee tuolta maakunnan, Porin maalaiskunnan ajalta. Ja tätä polkua pääsee sitten tonne Mettämaan aikaisempiin kohtiin. Ja tosta menee kohta toinen polku, mistä pääsee samoihin suuntimiin. Nämä tämmöiset puolivälin polut. Siitä pääsee myöskin ton lähemmäs kerhotietä. Ja tässä meillä onkin sitten tämmönen vinosilta. Tää on vähän niin kuin italialaista muotoilua, vähän niin kuin Pisan torni. Sekin on tämmöiseksi tehty. Täältä tulee oikein tiedä jonkinmoinen oja tai vesistö. Sitä en tiedä mistä tää tulee, täytyy kartasta katsoa. Mut nyt me aletaan olemaan sitten päätepisteessä kohpuoleen. Kun me lähdetään ja vähän matkaa kuljetaan, niin me tullaan sitten tonne Venerantaan.